Mä tajan mennä tänne, mulla on niin paljon, mä oon sen verran vanha, että mulla on paperilla. Kaikkia ihan kynällä tehnyt. Kiitos tästä tilaisuudesta. Mä toivoisin, että teitä ei näkyisi tuolla portailla. Eli ymmärrätte varmaan, että ei olisi sitä tarvetta, sitä syytä olla siellä. Ja sitten mä oon tavannut siellä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että ilmastonmuutos ei ole totta. Heitä onneksi käy harvemmin sitten siellä. Mä lähestyn vähän ehkä siitä näkökulmasta, että miltä se nyt näyttää. Mä oon siis tuolta itäisestä Suomesta, Kangasniemeltä syntyisin, Mikkeli Anttolassa on asuttu 12 vuotta ja asunut Savonlinnassa ja on pienen maatilan kasvatti ja ollut viljelijä 20 vuotta ja sitten ollut yliopistolla tutkijana ja MTK:lla edunvalvojana ja nyt sitten täällä. Ja tämä herättää ihan valtavasti erilaisia näkemyksiä ja tässä kohtaa kun puhun, niin toivoisin, että ei olisi politiikassa mukana. Ei tarvitse miettiä yhtään, että mitä sanoo. Mä ei tarvitse miettiä. No ei, tämä politiikka on niin raadollista. Mutta joitain huomioita. Mitä enemmän valtaa, sitä suurempi vastuu. Se on juuri näin, mutta jäin kyllä miettimään, että näkyykö se vastuun kantaminen täällä. Sitten oli kommentti, että sitten emme enää olisi ihmisiä. Kyllä kun tämä maailmanmenoa katsoo, niin me emme ole enää ihmisiä. Uutisia seuraa ja mitä tehdään joka päivä tälläkin hetkellä. Tappamisen ilosta tapetaan toisiamme, niin emme ole enää ihmisiä isossa mittakaavassa. Täällä me olemme onneksi vielä. Huoltovarmuudesta sen verran, että kun tässä tuli tämä lihakeskustelu, niin totesin ehkä siihen, että esimerkiksi Huoltovarmuuskeskuksen tuore puuviljaraportti, niin siinä todetaan, että erityisesti pohjoisissa olosuhteissa huoltovarmuuden näkökulmasta kotieläintuotannolla on kyllä oma roolinsa. Mutta oleellisimpaa olisi se, että paljonko me syödään ja mitä me syödään ja kohtuudella me syödään. Ja uskallan sanoa tässä, en mä tiedä riimataanko tätä johonkin, mutta kun tämä kana ja riisi korvattaisiin naudalla ja perunalla ja syötäisiin kohtuullisesti, niin se olisi jo iso ilmastoteko. Tällainen tuore kansalaispulssi valtioneuvoston julkaisema, kun tätä peilaa nyt sitten siihen, että miksi ei jotakin päätetä, miksi ei jotakin tehdä, niin täällä on joitain huomioita. Esimerkiksi se, että mihin yhteiskunnallisiin teemoihin hallituksen pitäisi erityisesti kiinnittää huomiota lähitulevaisuudessa, niin parissa vuodessa alle 25% niin lähes 60% on noussut työllisyyden varaan. Aivan valtava nousu. Kaikki tietää, mikä on taustalla. Se, että työttömyyttä on niin paljon. Toimiva terveydenhuolto on mennyt on ihan siinä heti perässä. Mutta mitä täällä on viimeisenä? Luontokadon ehkäiseminen, ilmastotoimien edistäminen. Se on kyllä kaikista alimpana. Kun tätä peilaa siihen, että kun täällä sitten tehdään päätöksiä ja mietitään, että millähän siellä vaaleissa saisi ääniä, niin jos tätä katsoo, ei tämä kannusta. Ihmiset on työllisyyden parantaminen ja terveydenhuolto, kestävä julkinen talous, laadukas koulutus ja varhaiskasvatus. Tämä on kaikki tärkeitä. Nämä jää helposti sinne taustalle. Ja miten tämä ratkaistaan, että ne saadaan sieltä nousemaan ja ymmärretään, koska kaikki politiikka on turvallisuuspolitiikkaa. Kaikki politiikka on turvallisuuspolitiikkaa. Kun tulin sieltä itäisestä Suomesta, niin mikään politiikan osa-alue ei ole sellainen, joka liittyisi turvallisuuteen ja totta kai myös ilmasto yhtenä tekijänä siellä. No sitten täällä on edelleen sitten tämä koko raportti on varsin synkkää luettavaa. Tämähän kertoo siitä, että kansalaisten luottamus on romahtanut hyvin moniin asioihin ja erityisesti se on romahtanut pienituloisille. Hyvätuloisilla se on noussut. Kuinka luottavasti suhtaudut tulevaisuudessa tällä hetkellä? Hyvätuloisilla se liikkuu 85-90% tasossa. Pienituloisilla se on pudonnut 5 vuodessa 65-35%. Ja kun täällä on hyvin puhuttu siitä, että mitkä on yksilön vastuita, niin jos sulla ei ole luottamusta tulevaan ja sä joudut miettimään joka päivästä toimeentuloa, että miten pärjää, niin sitten siinä käy helposti niin kuin tuossa aiemmin oli, että niitä alas painoisi nämä ilmasto- ja luontokysymykset ja ympäristökysymykset. Miten, jos me tehdään politiikkaa, jolla jokainen kansalainen kokee olevansa mukana tässä yhteiskunnassa, sillä on näkymä siitä tulevasta, hän kokee toimijuutta, hän kokee, että sillä on toivoa,
hän uskaltaa varmaan ehkä tehdä lapsiakin. Mutta hänellä on mahdollisuuksia tehdä myös sitten mitä yksilötasolla, myös ilmasto- ja ympäristötekoja. Et siinä mielessä tämä on niinku... Mä aina herään aamulla, niin ensin mietin, että onko mä Helsingissä vai Antolassa, koska toisessa paikkakunnalla on yöpyötä eri puolella kuin toisella. Toinen asia on sitten, että mikä viikonpäivä mahtaa olla, kun kaikki päivät tahtoo olla kellon ympärillä samanlaisia. Ja kolmantena, että keksin Vesa jotakin positiivista. No ne varmimmat on, että mä mietin vaimoa tai aamupuuroa, niin ne on ne positiivisimmat. Mutta tämä toivon näkymä. No jotain irrallisia huomioita vielä. Sano, käsketään mun pois, koska mä voisin puhua vaikka kuinka kauan. Mutta täällä on oppinut sen, että tämä on oma analyysi, voi olla täysin väärässä, mutta monesta asiasta on tullut politiikan tekemisen väline sen sijaan, että se olisi politiikan tekemisen kohde. Ja kyllähän ilmastoasiat on yksi selkeä se. Mä oon siis keskustalainen ensimmäisen kauden edustaja, en ollut koskaan aiemmin politiikassa mukana. Ja kyllä meidät nätisti niputettiin sinne vihervasemmistoon. Jos mä puhun vähänkään jostain, varovasti, huonosti valitsen sanani, heti tulee joltain taholta kommentti. Ai, te olette valmis vihervasemmistolaiseen hallitukseen. Koita siinä sitten käydä analyyttistä keskustelua. Ei onnistu kyllä mitenkään. Se oli se hyvä termi, se, että pitäisi keskustella näitä, mikä se oli se sana? Joka tapauksessa oli semmoinen lause, että tuo eduskunta ei ole semmoinen. Puntaroiva kansalaispaneeli. Eikö sen pitäisi just olla puntaroiva kansalaispaneeli? Niin, tehän olette kansanedustajia. Niin. Mutta ei se ole. Ei siellä käydä. Se on täysin kyvytön analyyttiseen keskusteluun. Ellei satunnaisesti sitten ole siellä illalla, kun meitä on 2 tai 3. Anteeksi, kun näin sanon, mutta politiikan tekemisen väline, eli miten lyödään toista. Miten lyödään toista. Jos mä puhun ilmastopolitiikan puolesta, tai niin kuin viime kaudella oli esimerkiksi, otan konkreettisen esimerkin. Silloin hallitus laittoi maatalouden kriisipakettiin 300 miljoonaa plus päälle 40 vai 50 miljoonaa kosteikkoa, tai 30 miljoonaa. No, ei tämä niin militarkkaa. Niin se leimattiin heti, että no niin, siellä, miten täällä riisiä viljellään. Ja siis lyötiin ihan leikiksi se. Ja lyötiin sitten myös sitä puoluetta, mitä itse edustaa. Nyt ympäristövaliokunta päätti maatalouden ilmastotoimista. Näin ilmastosuunnitelmien yhteydessä kaikki samat, jotka oli silloin tätä lyömistä tekemässä, he hyväksyivät sen. Yhtenä maatalouden ilmastotoimena on kosteikkoviljelys. Se tarkoittaa siis sitä, että säädetään sitä eloperäisillä mailla sitä pohjaveden korkeutta ja haetaan sellaisia kasveja, että ne toimii siinä ympäristössä parhaalla mahdollisella tavalla. Tästä on Luken tekemään tutkimusta, haastateltu viljelijöitä. He on kokenut, että heillä on jo iso tila, monella on sellaisia lohkoja, mihin se sopii hyvin. Tehdään ilmastotoimia. Mutta kun meillä on Suomessa sellainen ristiinnaulitsemisen kulttuuri, että paitsi että puusta ei saa tehdä ristiä, koska puukaatuminen on paha. Jakeluvelvoite. Toinen. Mistä jakeluvelvoitteessa on kyse? Korvataan fossiiliset tuontipolttoaineita kotimaisilla uusiutuvilla. No minkälaisena se myytiin? Hallitus nostaa, vihervasemmistolainen hallitus nostaa polttoaineita, koska jakelu. Ja nyt meillä on käynyt niin, että se uusiutuva, me ollaan menossa siihen suuntaan, että riippuvuus fossiilisista tuontipolttoaineista, me siirrytään siitä riippuvuuteen uusiutuvien polttoaineen, raaka-aineen, komponenttien tuonnista. Koska kotimainen tuotanto ei lähde liikkeelle, kun me pystytään tekemään sellaista politiikkaa, joka kannustaisi tuottamaan uusiutuvia polttoaineita. Ja koetaan tässä sitten tehdä vastuullista toimia. Oppositiossa on helppo puhua, koska meillä ei ole mitään. Vielä joku, tämä demokratian nopea vaalisykli ruokkii lyhyen aikavälin lupauksia. Tämä on ihan totta. En ollut viime vaalissa luvannut mitään, mutta kun itselleni ei muuttuisi kovin paljon. Jotkut monet tietysti toivoo, että tuo Kalliokin muuttuisi, mutta on sellainen olo, että me teemme kaikkemme. Meillä on niin tämä polarisaatio tuli kanssa täällä esillä, että sillä ei ole aina merkitystä, mitä sanoo, vaan kuka sanoo. Se on vähän niin kuin vanhemmiten, kun alkaa tehdä tällaisia liikkeitä, että sattuu.
Ääriliikkeitä kannattaa välttää. Minä lopetan tähän, niin voi olla paljon.